Tiesikös, että Café Jupiterista saa tilauksesta mukaan suolaiset sekä makeat leivonnaiset ja piirakat gluteenittomina ja laktoosittomina. Myös erikoiskakut esimerkiksi marsipaanikoristteilla valmistettuina. Laktoosittomalla voilla leivottuna tietenkin. No, tiesitkö sä, että Café Jupiterissa tarjoillaan nykyään myös aamiosta hintaan 4,50, kello 7.30-10. Lounas on kello 11:01, arkisin, tietenkin. Ursäkta, sa ni just att Café Jupiter serverar morgonmål varje vardag för 4,50 och att lunch serveras mellan klockan 11 och 1? Och sa ni även att man via beställning får glutenfria specialbakverk och piroger bakade med laktosfritt smör? Nää. Från Café Jupiter, såklart. Ja.